Mitä äijät? Uusi aamu. Mulla on pari frendeitä. Say what's up, bro. Wagwan. Say what's up to the vlog. What's up? We're gonna swim. Playa de Castelldefels. Here's the fucking hostel tour. Nyt onneksi tää kaveri lähti. Se oli vitsi ärsyttävä. Ja tiedätkö mitä tää ei toimi. Jengin plääni oli ostaa leipää täällä. Täällä ei ollut leipää. Tää käytiin kattoo tsekkaa. Toinen kauppa. Täällä oli hyvä ilma. Kelaatkaa, että täällä on kylmempi kuin tuolla meidän kämpässä. Pikku update teille. Siis meidän piti jäädä Castelldefels, mut me mentiin ohi. Me ollaan Sitgesissa. Silleen low-key parempi täällä, koska parempi ranta. Ja tossa on toi suosittu. That's the famous castle, bro. Good move, bro. Oh, bro. Tyypit, jengi lähtee nyt takas Barcelonaan. Ja tää on ihan fresh. Tää on pikku kaupunki rehellisesti. This fucking fat, bro. Hey, come on, give me that dog. We forgot to turn right at some point. Yeah. Kengiä. Mä just nukahin taas ja mä olin herännyt silleen, että taas vuotaa vettä, taas vuotaa vettä. Ei vaan repee, koska oikeesti ihan vittu väsynyt, vitu hies tai vitsin hiessä. Rankka ilta, jengi pääsi himoon 7. Mun kaverit Englannista, ne lähti Marseille. Nyt mä menen sooloilemaan. Tänään mä en tiedä mikä plääni, ehkä varmaan edittää tää video. Jengi nyt valittaa, tiedätkö, kun tuolla ei oo ilmastointi. Jengi on ihan määdeissä. Mä kyllä hiffantoo, tiedätkö, se on vaikea kyllä, nukkuu täällä. Nyt mä oon menossa syömään filippiiniläistä ruokaa. Eilen mun piti mennä syömään, mutta se oli jo mennyt kiinni. Gente. Me ollaan taas täällä mun kotikaupunki. Tämän paikan nimi on siis Poble Sec. Täällä on paljon filippiniläisiä ja täällä on se filippiniläinen ravintola. Mä oon menossa.
siniminen safkaa. Ja täällä on aika paljon mamuja. Tää on vähän niinku, on taas silti aika keskustas. Täällä on vähän chillimpi. Siinä missä mun hostelli on, siellä on aika paljon turisteja. Niin sen takia siellä ei tunnu semmoiselta, että sä Barcelona. No niin tyypit, päästiin tähän ravintolaan. No, ruoka ei oo vielä tullut, mutta... Anteeksi, kun mä oon iPad-kieltä, mä olen yksin, niin mä mietin, että primera vez. Tätä mä tiedän sitä. Ihan sairas. Voi vitsi, mä oon noin kuvata, mutta tää on niinku meidän niinku filippiniläinen jälkiruoka, joka on halo. Musta tuntuu, että mun voit räjähtää ihan. Siis täällä on vielä hyviä. Täällä on nää filippiniläisten jälkiruoat. Tää on hyvä. Tää on oikeesti hyvä. Mä en tiedä mikä tää on. Thank you po! Mä oon ollut nyt parempi aikaa, mutta mä otan vaan noin aloittaa soittamista, koska tää on ihan vibe. Mut mä oon oikeesti ihan poikki. Toi ruoka pisti mut. Toi ruoka tappoi mut. Tulee vähän paha mieli, kun mulla ei ollut coinseja. Mä oisin heittänyt coinseja tolle, eikä tolle äijällä ole varmaan mobile pay. Eikä mulla ole bizum. Mut kattokaa kuin hieno tää on. Nyt mä menen takas hostelliin. Ja nyt taas kotiin. Ei kotiin, vaan paskaseen hostelliin. Missä on vitsi kuuma. Missä täällä on kuumempi. Eiku täällä on kylmempi kuin siellä hostellissa. Se on meidän hostelli. Meidän view on kyllä tuolla toisella puolella. Mut joku yritti kuulemma tappaa itsensä eilen tuolla. Sen teki illemalla, piti sulkea kaikkea noita ikkunoita. Niin hyvä. Tässähän ollaan taas. Jengi tulee lisää, jengi tulee. Ei ne tiedä, että ilmastointi ei toimi. Tulin tänne hetkeksi, kun täällä on ihan vitun hyvä ilma. Täällä on AC päällä tässä meidän kahvilassa. Niin mä nyt tänne jään. Hola mi gente. Uusi päivä, uusi meno. Ja tämän päivän tavoite on mennä salille, elikkä no ei salille, mutta silleen, no basically se on sali, koska se on niinku ulkosali, missä on bars ja tälleen, niin tekee leuvat ja dipsit. Sit siitä suoraan rannalle. Oikeesti kelaa, mä oon vaan jäänyt jossain keskusta. Tää popinen on oikeesti ihan kiva. Semmonen chilli. Tää näyttää ihan chillit rehellisesti. Joku vähän riitelee tuolla ylhäällä, mutta... Tää on muuten hyvä timing. Te varmaan kuulette musiikkia. Tuolla on joku tommonen festivaali, mistä mä näin jostain TikTokin. Just tänään. Täällä on ihan hyvä vibe kyllä. Mä oon miettinyt, missä on se sali, mihin mä voin mennä. No täällä on joku sali. Älä vittu jaksa, että se on toi sali. Tää oli paras, mitä mä olin saanut. Mä tein leuvat tässä. Tein dipsit tossa. Tässä pikku dipsit. Sitten totta kai push-ups.
on siis vähän vettä naamassa, mutta jo kaikki hikee. Oli kyllä hyvä ja rankka treeni. Mä oon ihan poikki. Ja nyt plääni olisi kysyä noita tyypit, että voinko mä tulla pelaa niiden kanssa jotain. Mä menin kysyä näiltä tyypeiltä, voinko mä joinaa, vois katsoa, osaaks mä edes pelaa. Kuuleminen sanoi, että joku 2 minuutin päästä. Siis joo, totta kai, mä en kelannut heti, että mä pelataan heti. Toi on liian rankka. Tiedätkö, mä oisin halunnut pelata Täällä ainakin sentään saa käyttää käsiä. Pelattiin näiden kanssa. Mä menen nopea tonne uimaan. Ja ne sanoi, että ne voi katsoa mun kamat. Mä luotan niihin. Toivottavasti ne ei ota mun kamat, koska siinä on mun puhelin ja kaikkea paikkaa. Sen takia mä mietin, miksi kysyä, että kaikki kysyistä. Oikeesti. Nää kaverit on tosi kilttejä. Antoi mun pelaa ja ne on tosi kilttejä. He comprado 2 grandes para todos. Vale, muchas gracias. Pongo aquí esto. Toma. Me mennään varmaan pelaa. Mä en varmaan jaksa kuvata. Mä laitan teitä piiloon. Nyt aika lähtee. Mun pitää mennä syömään. Mä en oo vielä syönyt mitään. Mä olen kävelemässä. Täällä on 1 kenttä. Mä oon niin iloinen. Mä oon halunnut pelaa korista täällä. Mut mulla ei oo kengät. Hei tyypit. Mä tulin tänne. Mä oon vieläkin täällä. Ja täällä on paljon jengiä pelaamassa. Paljon lisää. Ja oikeesti nyt mä kadun, että mä en ostanut kengät, koska mä oon pelannut näillä. Ja varmaan näette klipsejä, kun mä pelaan. Täällä on kuvaaja myöskin. Meillä on joku oma community täällä. Dile hola al vlog. Hello. Estoy grabando un poco. Es que vengo ¿Para dónde va eso? no sé, creo que a YouTube. Es que estoy viajando y entonces empecé a grabar. ¿A dónde vas? Graba. ¿Cómo? ¿A dónde vas? Es que ahora estoy aquí en Barcelona, pero voy a estar aquí como todo el tiempo, la mayoría del tiempo, pero voy a como vengo y voy. Vas y vienes, claro. Pero el lunes yo voy al Tossa de Mar y luego voy a volver a Galicia, a Porto y luego voy a estar aquí. ¿Estás haciendo después... Sí, algo así. Un tour. Syömään, koska mulla on vitsinälkä. Mä oon syönyt tänään vaan 4 leipää ja mä olin salilla. Olin pelaamassa lentistä ja mä olin nyt pelaamassa korista. Tää on oikeastaan yksi juttu, mitä mä tykkään, kun matkustaa yksin. Tää on mun eka kerta, kun matkustaa yksin, mutta tää on niin fresh, kun saan vaan valita, mitä mä haluan tehdä. Esim. Mä olin menossa syömään. Mä olin legit tuossa kävelemässä. Sitten mä näin tän kentän. Ja nyt se tuntuu niin hyvältä, että mä voin vaan jäädä siihen asti, kun mä haluan. Ja mä voin lähteä silloin, kun mä haluan. Y me engañó, porque me dijo que si no quieres estar aquí, después de un año puedes volver a Filipinas. Y le dije que sí, no quiero estar aquí porque ¿Viste el hace frío? ¿Viste el frío que hacía y dijiste, no? Hace frío y depresión, no hay mucha gente. No niin tyypit, nyt tuli ruoka. Meksikolaista ruokaa. Ja mennään syömään.
Mä just söin meksikolaista ruokaa ja se oli ihan bangeri. Nyt lähdin olisi vähän kävellä tonne päin, mut sitä ennen mä käyn tuolla supermarketissa. Pikku jälkiruoka. Cornetto. En mä tiedä mikä se on, mut lärämle. Siis mä oon täällä kävelemässä ja mä oon menossa himaa päin. Ja mä oon aina halunnut mennä Jazz Bar, mut mä en vaan vaivautunut kattoo. Mut kato mitä mä löysin. Moi tyypit. Mä nyt pääsen takas tänne hostelliin. Taas vitsin kuuma, mut joo. Tässä olisi varmaan päivän blogi. Huomenna meen Tossa Limar.